Simo Suoranta, tänään pari maalia, olit hatusyrjessä jo kiinni. Mitä miettii omasta pelistä? No joo, tietenkin hieno juttu, että varsinkin se voitto, että saatiin sarja poikki ja kotiyleisö edessä, niin mun mielestä se oli niin kuin se iso juttu. Ja tietenkin sitten sellaiset henkilökohtaiset onnistumiset maalien suhteen, niin tietenkin ne ruokkii eteenpäin ja hieno tunne oli tehdä täällä maaleja. Että ei niitä liikaa kuitenkaan koskaan tee. Kyllä, kyllä. Kaiken kaikkiaan vahva esitys teiltä tänään. Olitte joukkueena todella hyviä ja mitä mieltä joukkueen pelistä olet tänään? No joo, mun mielestä me pelattiin sarja paras peli tänään, että varsinkin kaksi ekaa erää, niin oli sitä meidän sitkeätä kiekkoa, että ei me paljon annettu niille maalipaikkoja ja sitten saatiin vietyä peliä sinne ja tehty ne tarvittavat maalitkin siinä, että mun mielestä kauttaaltaan tosi hyvä peli tänään. Kyllä, millä mielellä lähdet välierä-sarjaan? No hyvillä mielillä. Tietenkin tässä nyt on paljon vielä pelattavaa ja nämä ruokkii vaan eteenpäin, kun onnistetaan katkaisen tämä puolivälierä-sarja nyt jo, hyvällä nälällä lähdetään eteenpäin ja sellainen oikeanlainen positiivinen fiilis. Tänään oli JVkin tulla katsomassa, niin onko tänään ihan, että lähdetään voitolla yöhön vai aikaisin sänkyä nukkumaan? No ei meillä kyllä voitolla yöhön, mutta kyllä tässä nyt syödään ja nautitaan tästä illasta ja huomisesta vapaapäivästä, mutta kyllä sitä kerkee sitten kauden jälkeen nauttii ulkona olemisesta, että nyt keskitytään jääkiekkoon ja niiden arvoihin, että ei siinä ole missään vaiheessa varaa liisiä siitä. Kyllä, kyllä. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. No niin, Maria, jatkaa kuva äsken.